Tämä on Viini TV, Arto ja Ilkka, Viinimaailman munattomat miehet, ei munamiehet. Tästä on komiikka kaukana. Jes, tänään maistellaan vähän Benedictia Lopelta punaviiniä. Maistellaan. No tämä on joku Parespaltan Mas Petit. Mä oon ihan varma, että tässä mietitte, että onko tämä ollut Viini TV:ssä aikaisemmin. Ei muistettu, kuten huomaatte, me ei välttämättä aina syljätä kaikki viini ulos, niin muisti saattaa välillä pätkiä. Rypälen laikkeet on Garnatska XL. Niin kuin teini-Suomeen ja Cabernettiin. Ihkuu, Benedest on siis Barcelona vieressä ja sieltä aika paljon tulee sitten kavaa ja sitten myös Prioratin kuuluisat punkut. Olipas innokkaasti sanottu. Joo, itse asiassa tämä kyseinen tuottaja on mulle ainakin enemmän tuttu kuohuviinien osalta. Ja ne on ollut itse asiassa aika hyviä, mitä on maistellut. Punaviini, niin kuin äsken totesin, ne on varmaan, että onko maistanut aikaisemmin, mutta kokeillaan. Anyway, luomukamaa. Se on aina positiivista. Alkuarvoina tulee viime aikoina aika paljon luomutuotteita, mistä kun me ollaan söpötää. Ihan siin tyytyväisiä. Siinä on pieni tommonen perhonen. Meitä ei kiinnosta planeetan pelastuminen, mutta me itse uskotaan, että juomalla luomuviinejä, niin siitti, ettei kuole. Ei muuta kuin nenälasi. Ihan niin kuin ne ei olisi kuole. No ne saattaa olla pikkasen heikosapes. Tiesikö muuten mitä? Olen myös Portugalissa käymään. Mä liian Jansiksen ekaa kertaa tapaamaan itse Jansis Robinsonia. Vittu, sen jos teet, niin otat kameran mukaan. Jotenkin. Mä luulen, että siitä tulossa aika eeppinen kohta. Mikä Jansis Robinson aika hämmentynyt, kun mä tuon kumiaan kautta. Tää klippi me halutaan nähdä. Aika tuommoista alkoholista kamaa. Tässä on ehkä 13,5, mutta se tulee pikkasen läpi. Eli kysehän ei varsinaisesti ole siitä numerosta, mikä etiketissä on, vaan miten se ikään kuin maistuutuu kokonaisuuteen. Tämän alueen viinit on aika tujuokamaa alkoholin suhteen, että siellä on paljon prioraattia, mistä tulee 15-16 volttia. Mulle se on pieni ongelma, mites sulla? Se alkoholi tulee vähän tosta läpi, mutta tyyliltään taas se niinku viittaisi vähän viilempää. Tää tulee Benedictis jostain ihme vuorilta, niin siinä on aika paljon tuommoista kirkasta ja selkeät hedelmää, että siinä ei ole semmoista tosi ylikypsää meininkiä, mutta niin kuin sanottu, alkoholi vähän paistaa tuolta läpi. Tätä on niin kuin pikku prioraatio. Siis tämä prioraatoaluehan on sellainen kulttiviinien kehto, kotiseutu. Että sieltä tulee paljon viinejä, jotka maksaa aivan maltaita. Niin jos haluaa ikään kuin päästä käsiksi siihen tyyliin pikkurahalla, mä en muista paljon tämä maksaa, mutta pannaan se tuohon ruutuun, niin tässä siihen on hyvä mahdollisuus. Tämä ehkä 12-13 euroa. Niin, mä muistan, että tämä oli tilausvalikoimassa ja sitä kai vaan sai sitten 6 kipaleen paketeissa ja se oli muistaakseni 45. Mulla oli lukion pisin lyhyt matikka, niin mä en osaa laskea. Sä voit laskea, jos haluat. Mutta täytyy sanoa, että meillä on jälleen kerran Viini TV:n tyyliin aivan väärän lämpöisenä tämä viini. Mä luulen, että tämä on sellainen viini, mikä kannattaisi pikkasen käyttää jääkaapin kautta. Se on vartti jääkaapissa, että se lämpötila oikeasti laskee alle 20 asteeseen. Mä uskon, että tämä on silloin ihan oikeasti iskussa tämä viini. Lappas toi. Koska se alkoholi ikään kuin siinä maastoutuu sitten kauniimmin siihen kokonaisuuteen. Ja mun täytyy sanoa, että tällaisena maistettuna mä pistän kyllä peukun sivulla. Mutta mä aion testata, panna tämän jääkaappiin, pikkasen viilentää ja testata uudestaan. Mä luulen, että tässä viinissä on idistä. Joo. Mahdollisesti, paha sanoa nyt. Siis tämä nyt tyylinä ei ole semmoinen viini, mikä tulee tuskin tästä hirveästi muuttumaan, ainakaan parempaan suuntaan vuosien saatossa. Tämmöinen korkki kuin on ja tyylillisesti siinä ei vaan ole siellä pinnalla hirveästi juttua. No mikä vittu dakaappo tää on? Meillä on tämmöinen Cocoa Farmin, tai minkään näköinen puffi, mutta Cocoa Farmin Merlot Wine Chocolate, joka tarttuu vaan tuosta pöydältä. Tämä isoveli toi isovillalle, iso kiitos siitä. Isovelille iso pala suklaata. Onko isoveli iso? No, kovin iso. Alla sitten 80. Kuitenkin. Merlottia pitäisi olla ihan niinku rypälettä pitäisi olla tässä kyseisessä suklaassa. En tiedä mistä, onko Saint Emilion tai Egriä. No, tätä me ei tarvitse peukuttaa. Tämä on tämmöinen vitu kuriositeetti. Anteeksi tämä kiroilu, mutta tänään mulla on vähän sellainen päivä, että kiroilu. Sä et halua peukuttaa. En mä halua peukuttaa. Mitä? Lupasit peukuttaa. Se on sun veljen tuoma, mä voin dissaa sitä. Okei. Okay. Täällä suklaalla ei ole mitään, mutta käykää kokeilemassa tätä, jos et ole vielä kokeillut. Yhdistelmä toimii ehkä ihan snadisti. Suklaa ja punkku toimii ihan hyvin, kunhan vaan nimenomaan tämän tyylinen vahva punaviini. Pistä homma paketti, lähdetään juuri. Joo, pitää pahoittelut pistää sitten, kun me joka kerta sanotaan klippien lopuksi, että seuraava kerran jotain parempaa ja se on varmaan kertaikaan toteutunut. Eikä tälläkään kertaa, mutta ei tällaiset viimeisen batterit parempaa pysty. Mutta jos ensi kerran sitten. Ehkä ensi kerran.
Moi.